niin, se on Reijänperä Vilho. Aito Lapin mies tässä vielä, Tero. Tosiaan unohtui viime videon lopusta vastata kysymykseen, kun miehän oli saanut postia Simolta Lahesta. Simo kyseli, että juopiko Lapin mies simmaa, niin jo vai. Mikä sen parempaa kuin sima? Tuommoinen perinteinen simahan on äärimmäisen helppo valmistaa ja tulee parissa päivässä. Ei tarvitseko sitruunaa, sokeria, hiivaa, rusinaa ja vettä. Niin itse kauheasti perusta rusinasta ja sitruunalle olen vähän allerginen, niin olen toivonut, että parempi sima tulee, kun laittaa vain pelkästään vettä, sokeria ja hiivaa. Ja että kyllä minä yhden rusinan sinne itse asiassa tiphautan, kun siitä tietää, että kun se rusina pompsahtaa pinnalle, niin kahden viikon päästä maailman paras sima on valmis. Ei muuta kuin kokkaile.